Ei kun morjesta, hyvä YouTube ja katselijat. Me tein pari päivää sitten, me ollut taas vaihteeksi kippeenä, tosi kippeenä. Me heräsin sappinesteet kurkussa tuossa eilen aamulla ja on ollut tosi huonossa kunnossa siitä lähtien. Mutta me tein revikat tuosta Frankenskullin kloonista. Tuosta Meksu-boksista. Boksihan on edelleen hyvä. Tai ok. Mutta tripperi itsessään. Frankenskullin tripperi. 2/16 kanttaalia tein. Ja iskin 2/16 kanttaalia. Twisted kanttaalia tein siitä. Ja rupesin koileja iskemään kiinni dekkiin, joka on mallia velodekki, niin dekki teki tämän. Siis katkesi, tässä on tää ruuvi tässä, elikkä tää minimaalinen ruuvi, mitenkä me sen nyt on näytetty, vaikkei näyttää, tää katkesi tästä irti tästä kohti ihan suorilta. En ole ollut koskenutkaan tai kiristänyt tai mitään tätä, vaan suorilta yhden setupin sain tehty niillä vakiokoilella ja toista setupia rupesin tekemään twisted kantalla 26 GA:lla. Ja tää levisi siihen paikkaan, tää dripperi. Tää on palasina. Se katkesi se ruuvi yksinkertaisesti tuonne sisälle, vaikka en edes vääntänyt pahemmin. Ja toisekseen niin yksi näistä dekin ruuveista meni paskaksi heti ensimmäistä, sitä ensimmäistä dekkiä, sitä setuppia kiristäessä meni jo suoraan paskaksi tällä kiristäessä. Ja minä kiristän aina tällä päällä, että se ei niinku vejästä liian tiukalle ja kiristän niinku tästä, että mie en itse tätä käytä muuta kuin ihan pikkusen siinä lopussa, että se varmasti on kiinni. Se meni paskaksi, mutta minun pinkissä velossa oli skuonkkimahdollisuus, kun sieltä pohjasta otti ruuvin pois. Se ei ihan flätisti istu tuohon pintaan. Itse asiassa ei edes näy kamerassa läpi. Kyllä se vähän näkyy. Se ei ihan flättinä ole siinä pinnassa. Mutta tässä on 021 setuppi. Ja minä voin tästä samalla näyttää. Eli tää, kun tästä painetaan, tämä ottaa kiinni tonne plussapinniin. Ja tässä jopa skuonkki toimii huomattavasti paremmin kuin mitä tuossa Frankenskullissa. Siinä on yksinkertaisesti liian lyhyt se skuonkki pää siellä kaivossa, niin se imassoo takaisin. Mutta tässä se tulee se skuonkkipinni ihan kaivon yläossaan asti, niin tässä se niinku ihan oikeasti toimi. Ja minä olen ihan tykännyt tästä, mutta ainut mikä on nämä. Tässä on nämä magneetit, mitkä tulee niinku akkuun kiinni, että tämä pyssyy, tämä kuori kiinni tässä. Niin tuo akku haluaa tulla tuolta pihalle, niin se työntää tätä totta kai ulospäin, tätä kuorta. Niin se ei oikein toimi. Sen pitäisi olla vähän tehokkaammat magneetit. Mutta muuten niinku. Nolla 21 setuppi on mulla tosiaan tässä, että sen alemmas en mene, ja hetkinen, 4 kieppii 3 millin tangolle 26 twistekanttaalia. No, mie voin periaatteessa näyttää teille tämän. Ei mikään maailman kaunein setuppi, mutta täysin toimiva, ei mitään ongelmaa sen kanssa. Ja tässä tosiaan tämä skuonkki jopa niin kuin toimii.
jotenkuten. Tää on vähän tämmönen, että tää toimii niinku milloin huvittaa. Tätä saa oikeesti niinku painaa, että täältä niinku jotakin tulee. Tää jostain sitä tää pullo on vähän huono. Näitä pulloja saa Fastekiltä myöskin 5 kappaleen pakkauksessa, joka maksaa 3 euroa. Siis $3, anteeksi, eli joku pari euroa. Niin en tiedä, pitäisi varmaan tilata semmonen. Niissä on kaikissa tää koko hässäkkä kansinneen, letkuinneen, päivinneen. Ja se näkyy, kun se painaa, niin se lähtee työntämään litku. Mulla on sen takia värillistä litku. Että se lähtee työntämään sitä niin kuin näkyy, mutta tää osa tässä on hirveän ohut. Siis todella ohut, että se ei niin kuin, se siihen jää kiinni tavallaan se litku. Mietin, pitäisikö sitä jollain yrittää tonkkaa vähän isommaksi, että se pikkusen, se joskus nimittäin rykässö ihan kunnolla tuonne litkua. Mutta toisaalta sitten taas ei niin kuin, no nyt rykäsi ihan reilusti. Nyt kastuu ihan kunnolla koilet. Noin. Mjölniriä. Toverin Mjölniriä. Todella hyvä salmiakki neste. Ananas salmiakki mansikka. Eli tää toimii kyllä. Mutta tässä on pieniä juttuja. Pitäisi hommata, mutta jos tilaa tämmöisen Fastekiltä, niin tilatkaa ihmeessä samaan syssyyn niitä pulloja useampi. Löytyy ihan niin kuin Frankenskull, for Frankenskull, 5 kappaleen paketti maksaa vähän yli $3. Tilatkaa messin, koska tämä mukana tuleva pullo ei ainakaan toimi. Ja suosittelen myöskin hommaamaan jonkun toisen tripperin myös mukaan tähän. Tää on klooni Velo 2, jossa on sattumoisin sattuu olemaan skuonkki reikä, joka piti vaan ottaa sieltä pois se semmonen estopalikka tavallaan. Niin, tää toimii tän kanssa niinku ihan kuin junavessa. Ei mitään. Ei mulla niinku mitään sen kummosempia oikeastaan tällä kertaa, että tosiaan suosittelen hommaamaan niitä pulloja enemmän. Tää pullo on aika kovaa. Siis me on nähny aikaisemmin yhden skunkin. Ja tota, siinä oli tosi pehmeä se pullo. Sitä tarvii niinku pikkusen painaltaa, niin se hyvin lykkäsi sitä litku, ei mitään ongelmaa, mutta tää on niin kun tosi semmonen, tää on ihan, no ei tää enää, tää alkaa vissiin niin kun vähän pikkuhiljaa niin kun silleen niin kun toimimaan tai jotakin, mut silleen pehmenemmän tää pullo, tää oli oikeesti kivikova, ja tästä on pakko sanoa, että jo näette tämän, minä näytin jo äsken, eli tuo ottaa tuonne kiinni, ja rupeaa vaan höyrymään. Eli tota, tää on todella kova tää. Tää ei varmasti taskussa painavu tää nappi. Et siitä plussat, rakenteesta plussat, tää on todella pieni. Niin kuin me jo näytin alun perin, tää on todella pieni. Ja vielä kun tota, jonkun todella pienen sopivan dripperin tähän nokalle. Velohe on minusta ehkä liian iso. Tässä on kyllä minun jatkama drip-tippi, että muutenhan se tulisi tuohon. Mutta isommilla tehoilla ajettuna, niin tää sen verran kuumeni, että oli pakko jatkaa tippiä. Ja tää räki vielä kaiken lisäksi, niin jatketulla tipillä ei ollut lähellekään niin paha. Mut muuten, me on tästä ihan tykännyt. Ei ole ollut ihan päivittäisessä käytössä, mutta välistä on tällä höyrytellyt.
Ja melko vähän syö virtaa. Tää on hyvin niin siistin näköinen. Tää on kastunut litkuun jo vaikka kuinka monesti, kun mä oon tämän kanssa säätänyt. Ja tästä ei ole lähtenyt niinku yhtään kulumaan. Mä unohdin taas ton lampun laittaa. Se on taas liian lähellä. Ottaa se vähän korkeammalle. No niin. Ja tietysti vähän tuonne päin, niin ei loista ihan naamalle. No eihän se toimi. Tästä ei mikään ole lähtenyt kulumaan näistä väreistä vielä toistaiseksi. Vaikka halpi sonkki. Minusta on todella siisti. Niin kuin täällä on nämä upotukset. Tai niin kuin ajeltu tänne tämä teksti. Tässä on tämä. Sitten on tuo skuonkireikä ja nappia. Ei mitään. Ei mitään ylimääräistä. Näyttää. Me otan kätteen tää, niin tää on niinku oikeesti hirveen pieni. Me voin edelleen verrata tätä niinku Rellun ja TFV12 sen kanssa, että tää on niinku oikeesti todella pieni. Ei siinä mitään. Tuo oma tripperinsä tosiaan anto periksi, vaikka ei todellakaan mitenkään niinku käyttänyt voimaa sen kanssa. Se vaan näköjään oli paska. Ja siitä minä jo ilmoitin myyjälle, että dripperi hajosi suoraan. Eli tästä tää on tää pohja, skuonkiruuvi, mikä on tää plussapinni. Niin tää tosiaan katkesi tästä päästä. Minun on hirveän vaikea sitä niinku mitenkään zoomata, mutta se vaan katkesi. Se katkesi tähän plussapostiin sisälle. Se on todella heikkoa tekkoa oli tuo posti. Että tuolla ei niinku tee yhtään mitään ihan oikeasti. Esimerkiksi näitä veloja saa, tämä maksoi 6 €. Tuon valon kanssa. Tämä maksoi 6 € tämä velo. Ja pinkin otin sen takia, kun silloin en niinku millään tavalla ollut tämmöistä ajatellutkaan. Mutta tämä on ainut ripperi, missä mulla on mahdollisuus käyttää tuota skuonkkia. Niin. Jos tykkää mukana kantaa, niin kannattaa kokeilla. Maksaa noin 14-15 € tai itse laitos. Siihen ne lisäpullot. $3, olikohan $3.60 tai jotain sinne päin. Ei varmaan sitäkään. Ellei ollut $2.60. Mie pistän linkit tuonne alas kaikkiin näihin, niin näette mitä on kyseessä. Ja tosiaan tilatkaa niitä pulloja ja tilatkaa joku toinen dripperi. Mie linkkaan myös semmoisen dripperin, missä on tuo skunkkimahdollisuus, niin kokeilkaa sen kanssa. Koska tuossa alkuperässä joko mulla on vaan oikeasti paska kappale, tai sitten se ei vaan ihan oikeasti kestä mitään. Koska tuo kuitenkin 2/6 tuo kanttaalilanka ei mitään kovin kummasta ole etees. Twistedinä, että se kyllä vääntyy ihan vapaasti. Ja valmiiksi tehty koili paikalleen ja toinen koili paikalleen ja kiristys ja naks. Terve. Plussa puolet voin sanoa ulkonäkö. Koko on hyvinkin pieni. Toimivuus plussanappi on todella jämäkkä. Ei ota turhia kosketuksia, ei varmasti. En ole ainakaan toistaiseksi saanut taskussa vuotamaan. Ja no pullot on vähän +/-0, että ne on aika kovia ainakin niin kuin aluksi. Se on edelleen kyllä todella niin kuin kova, niin kuin näette. Ei paino, että se täytyy ihan oikeasti peukalolla painaa. Oma dripperissä ei ota litkua kunnolla, koska se on niin lyhyt se pinni siellä työntämään sitä, että se ei lähellekään täytä sitä kaivoa, se imassoo takaspäin. En tiedä, onko vika pullossa vai
itse dripperissä. Tämän kanssa toimii joten kuten miinuspuolet on sitten ne, että akku haluaa tulla ulos, ei oikein pysy tuolla. Ja kun nämä, tosiaan nämä magneetit on ihan liian pienet, niin se kyllä pysyy tuossa, niin kuin kuulitte, se loksahtaa, mutta välillä saat purista tätä, niin se tuntuu, että se mennään syvemmälle. Että se akku haluaa tulla ulos sieltä, että se on niin kuin miinuspuoli. Eli tuo dripperi on ihan paska, mikä tulee mukana, ja toiseksi sen tuo pullo on vähän plus minus nolla, että toimii milloin toimii, ja akku haluaa tulla ulos, ellen jo sanon, mutta muuten ihan toimiva vehe, eikä ole kallis kokkeiltava. Ja yllättävän hyvät höyryt saapi, ja makua löytyy aivan loistavasti tuolla kieppimäärä. Minä kirjoitan senkin tuonne ylös, niin näette sen, että jos haluatte kokeilla, niin kokeilkaa vaikka samalla setupilla, jos haluatte. Ja minulla on sen kummasempaa sitten tähän ropeili päälle. En tiedä, miten pitkälle, kuuluuko tuo tähän videolle. Eikä se hirveästi ainakaan viisareiden mukaan. Mutta ilmoitella ja pysykää höyryssä, älkää reikatko. Ja täältä löytyy tilausnappia, täältä edellinen Frankenskullin unboxaus ja näin edelleen. Kahtokaa se ensin, jos ette ole kahtonut, ja eku morjens.